Toimin Vaasan suurimmassa isännöintitoimistossa Buma-tiim, joka on perustettu vuonna 1994. Meillä on Vaasassa noin 240 taloyhtiötä, toimipiste myöskin Seinäjoella. Moluk Oy on toimittanut tänne 4 kappaletta näitä isoja syväsäilytysastioita ja muutamia näitä pienempiä metallille, biojätteelle. Oliko niitä 6, 7, 8 yhteensä tuohon takapihalle ja heidän yhteistyökumppanin kautta saatiin sitten hieno maisemointi siihen ympärille ja hyvin toimiva ratkaisu. Moluk Oy:n astioiden hankkimisen jälkeen konkreettinen hyöty on ollut rahallinen. Se on suuri, noin 6000 euroa vuodessa tässä taloyhtiössä, jossa siis on 85 huoneistoa. Takaisinmaksuaika näissä astioissa on noin 4 vuotta. Ja näin lyhyttä takaisinmaksuaikaa muissa hankinnoissa taloyhtiöissä en ole itse kyllä törmännyt. Sen lisäksi toiminnallisuuden osalta tietysti tyhjennysvälit vähenee. Pihalla paljon lapsia, iso taloyhtiö. Isot jäteautot käy harvemmin. Tämä on erittäin tärkeä asia. Ja sitten tietysti tämä, miltä se näyttää. Se oli mulle isännöitsijänä ja hallitukselle erittäin tärkeää, että se näyttää hienolta se piste. Ja kaikki on erittäin tyytyväisiä tähän. Huippufirma, huipputuotteet, huippupalvelu. Mä oon erittäin tyytyväinen tähän.